Terve ja hyvää päivää kaikille. Tervetuloa tämänkertaisen videopostauksen pariin tänne Masallaan katsomaan tätä tämänkertaista Sauna Hot Hot jaksoa. Eli nyt on Masalan sauna lämminnyt, Mirva on lämmittänyt tämän koko saunakamarin tässä ja se on viikonloppu löylyt taas tällä kertaa. Tämmöistä juomaa ostin tuossa eilissä päivin. Tämä on Koskenkorvan Pure Starberry Lime. Eli voi sanoa näin, että 5,5. Tässä ei viina maistu, ja se tässä pirullista onkin, että kun jos näitä on vaikka muutama, niin se heittää sitten humalaan helposti, koska sitähän juodaan kuin limpparia vai. Tai vettä. Mutta niin, tosiaan heitettäisiin vähän tästä löylyvää heitetään. Täällä on mieto, oikein mieto löyly tällä hetkellä, niin haluan tässä harrashetkeä viettää pitkään. Pitää olla mieto löyly, että jaksaa istua. Mieluummin mieto ja pitkä. Ja joo. Kyllä se vaan syksy tulee, ihmiset kuule. Syksy tulee tässä, että kesä alkaa olla ohi. Voin sanoa näin, että paljon kerkes tapahtumaan, mutta pohjoisen reissua ei kerennyt tulemaan. Ja se taas osittain johtuu siitä, että tässä on nämä asuntoasiat ollut tapetilla niin sanotusti. Eli en ole joutana ajelemaan siitä huolimatta. Vaikka en ole joutanut, niin kilometriä on tullut tänä vuonna helmikuusta tähän päivään asti niin 13 000 kilometriä. Se on aivan älytön määrä. Minä luulen, että minä ajan sen parikymmentä tonnia ehkä vuodessa. Se on ihan hirveä määrä. Ja minä ihmettelen siis oikeasti, minä en voi ymmärtää tuota retroa, että miten se vaan voi toimia. Että kun silloin aikaisempina vuosina säädettiin talvet, kesät ja syksyt ja aivan kaikki. Aina oli koneremonttia, aina oli kaiken näköistä ja tämä ei kun vaan kestää. Se on uskomatonta, se on oikeasti uskomatonta. Se on aivan ihmeellistä, miten vaan moottori voi toimia. Se on niinku järkyttävää. Se on järkyttävää, koska yleensä se on aina lauennut siinä 20 000. Ja nämä, jotka on ajanut näillä vehkeillä, tietää kyllä sen tunteen. Eli kun parikymmentä tonnia on tullut, niin siis jotkuthan toki voi kestää vaikka 50 000. Ja on kuullut, että on kestänytkin, Niin kyllä on outoa. Nyt on niinku outo fiilis sillä, kun ei tarvii jatkuvasti korjata. Joo, vaikka sama kone, sama tekniikka on, ulkomuoto on vaan erilainen kuin aikaisemmassa retrossa. Ihan samaa tavaraa, ihan samanlaista kiinalaista tavaraa. Niin siitä huolimatta, niin käy ja kukkuu. Oi, niin kun muistaa vaihtaa, laittaa aina jatkuvalla syötöllä, niin silloin se kyllä kestää. Ehkä. Tämä nyt on ihan sitten utopiaa tässä kohtaa. Mutta joo, tämmöistä tällä kertaa täällä päin jatketaan viikonloppu löylyttelyä ja näihin tunnelmiin palataan taas astialle.